Ai. Ui, ai. Boom. Ei mua oikeesti sattunut. Mä näyttelin. Ja kohta näyttelet myös sinä. Kun puhutaan näyttelemistä, tulee ensimmäisenä mieleen suuret Hollywood-julkikset, jotka matkustaa omilla suihkukoneilla ja kylpevät kalliissa champanjassa. No me asutaan Suomessa, eli niin ei tuu tapahtuu, joten mä opetan teitä kuinka olla suomalainen näyttelijä ja ehkä tienata tarpeeksi rahaa vetämään perjantai-kännit. Numero 1. Ensimmäisenä vuorossa koko Suomen suosikki Vesa-Matti Loiri. Jos haluat olla kuin yksi tai useampi Loirin lukuisista hahmoista, sun pitää näyttää purkulta, puukku olisit aina kännissä ja nauraa paljon. Kukas Jussi sitä on erittäin vihainen teille pikku nassukoille. Eiköhän ottaa hörpyt sille? Numero 2. Seuraavana vuorossa yksi Suomen suosituimmista naisnäyttelijöistä eli Krista Kosonen. Kosonen naulaa sekä komedia että draamaroolit aivan 5-0, joten jos sä haluat olla Kosonen, sun pitää olla aluksi todella hauska ja iloinen ja sitten masentuu totaalisesti. Moikka moi, mun nimi on Krista Kosonen ja tänään puhutaan natsien keskitysleireistä. Ja aivan uskomattomista kuolleista koiranpennuista. Ja aivan totaalisen hauskoista, ei ollenkaan hauskoista nälkiintyvistä Afrikan lapsista. Joten tulkaa mukaan! Yeah! Numero 3. Kun sanoo nimen Riku Nieminen, mitä tulee ensimmäisenä mieleen? Munamies. Joten on munamies. Mahtavaa kaikille! Tiedättekö mitä? Iso muna! Pieni sielu. Numero 4. Spede Pasanen oli yksi suomalaisen sketsihuumorin edelläkävijöistä. Speden nasevat jutut ja rento olemus jäi varmasti monen mieleen. Jos sä haluat olla kuin Pasanen, sun täytyy... No tiedättekö sen teidän isän oudon kaveri, joka aina höpöttää autoista sun muista? Niin olkaa se. No kun ne loratus tilkka rypsiälyysille konepelli alle, niin eiköhän se lähde siitä käyntiin. Ja sano sun isälle terkkuja. Ja äidilles. Numero 5. Putouksesta koko kansan lemppariksi noussut iki-ihana Aku Hirviniemi taitaa hahmon kuin hahmon. Oli hahmo sitten pervomummo, pervoturkulainen, pervopappi tai pervo- ja sovinistinen rakennusmies. Jos sä haluat saavuttaa Hirviniemen tason, pitää olla pervo- tai kaksimielinen ja revetä kesken oman vitsin. Painakaa paljolta, painakaa paljolta. Minun nimeni on Julle Kalliola, pallipyllystä. Pallipyllystä. En mä pysty. Mä sanoin No niin, eli jos onnistuit katsomaan edes puolet videosta, niin tulisi sinun päästä näyttelemään Kansallisteatteriin tai edes eduskuntaan. Nähdään ensi kerralla ja suut mäkiät!